No niin, tervehdys taas. Taas ollaan tien päällä. Lähdin käymään tässä lähialueen matkailulla, kun vaimolla oli muita hommia. Niin ajattelin, että käyn yötä tässä yksin reissussa. Ja Johan, tässä on muutama päivä oltu kotona, kun oltiin tuolla Euroopan kiertueella ennen sitä. 8 maata kerettiin kiertää. Mutta nyt vaan rattaat vaatii tien päälle ja tästä lähdetään katselemaan, mitä tässä lähialueen matkailussa on tarjolla. Olen pyrkinyt pitämään semmoista, että saisin jossakin vaiheessa käytyä kaikki leirintäalueet tässä alle 100 kilometrin säteellä. En ole vielä parin vuoden aikana onnistunut siinä, mutta taas ajattelin poimia yhden. Ei ole toki montaa enää jäljellä, mutta katsotaanpa mihin tänään mennään. Semmoinen ajatus oli, voin sen paljastaa tässä, eli Sievissä on tuo Maasydämen matkailu, eli Urjanlinna, niin sinne ajattelin mennä. Urjanlinna on kova suosittu tanssipaikka karavaanareilla ja muillakin ihmisillä. Ja siellä on lauantaisi aina tanssit, mutta nyt on tosiaan tiistai, niin ei ole mitään tanssimeininkiä, mutta on siellä ravintola, mistä saa ruokaa ja juotavaa ja muuta, ja sitten on luontopolkuakin vähän ja monen näköistä, mutta en ole käynyt varmaan olisiko 10 vuotta sitten viimeksi, sitä ennen muutamaan kertoja aina jollakin vaunulla, mitä on sattunut kalustossa oleen tai autolla. Mutta nyt tosiaan pitkästä aikaa Maasydämen matkailu ja Urjanlinna menossa. Pyrähdään vielä tässä Lidlissä ostamassa muutaman eväspalan, että on vähän jotakin mitä kokata siellä reissun päällä. 97 kilometriä näytti, että on meillä tästä Kokkolasta tuonne meiltä kotua tuonne Urjanlinnaan matkaa. Elikkä ajan tästä nyt sitten Kokkolasta Kälviä, Kannus ja sitten siitä Sievi. Jees, katsotaanpa miten matka etenee. Käymään ruokavarastoa vähän täyttää ensin. Kello on nyt 1 ja tässä on hyvä keli ajella. Tuossa Kälviän kohdalla tuli vettä aivan mahdottomasti ihan kaatamalla. Mutta tässä Kannuksessa, tai nyt tulee Kannus, niin tässä ei ole vielä ainakaan tällä hetkellä sajetta eikä näytäkään siltä, kun on tie ihan kuiva. Tuolla meillä Kokkolassa tuli niin paljon vettä, että oli näynyt oikein nurmikolle, kun on vuorokauden satanut, niin lainehti, että maakaan ei ole oikein nyt saanut imettyä sitä vesimäärää. Urjanlinna on tuo Maasydämen matkailun tanssipaikan nimi ja siinä on myös Metsolantie ja tämän paikan pitäjä Jari oli tuttu nyt Metsolat-sarjan TV-sarjan kirjoittajien kanssa ja olivat avaamassakin jopa sitä Urjanlinnan matkailupaikkaa silloin kun se valmistui. Täällä on ilmoittautuminen resepsioonissa. No siellähän täytyy käydä sitten. No niin, perille tulin ja nyt ollaan tosiaan täällä Sievissä Urjanlinnassa. Tuolla metsikössä oli tosi paljon vapaita paikkoja sähkö. Ja näin yksin kun on matkailuauto sähköpaikalla on 25 euroa ja vapaasti saa valita paikan. Otin nyt kuitenkin sitten tästä vastaauton lähössä, kun tässä on muutama tämmöinen lyhyen auton paikka, mikä on niin sanottuja lähellä tässä rantaa olevia paikkoja. Eli tuossa on tuo Maasydämen hiekkaranta vieressä edessä. Ja halusin, että tuosta autosta kun istuu, niin näkyy tuonne järvelle. Niin tässä nyt sattuu olemaan tämmöinen paikka. Muuten nämä on tässä Kangasmaastossa nämä paikat, että ei täällä mitään nurmialueita tai muita ole. Tämmöistä metsämaastoa ja puustoa on vähän joka puolella. Mutta tässä nytkö yhden yön, niin ajattelin olla. Tässä panin kiilat tuohon takarattaiden alle, että saa vaaka suoraan tämän. Eli nyt on kyllä perää vähän ylempänä tuossa autossa, mutta vähän tuuleskelee, että ei tarvitse termasellia kaivaa, eli ei ole itikoita.
Parempi näin. Ja eipä siinä mitään. Tutustutaan kohta tähän alueeseen, mutta vaikka tuolla voisi käydä tuolla terassilla katsomassa. No niin, tehdäänpä pieni kierros tässä alueella ja katsotaan minkälainen paikka tämä on. Eli tosiaan metsän siimeksessä on näitä paikkoja ja tässä on. Olisi kyllä lisääkin tässä vastaanoton lähellä, niin kuin näette noita soppeja, mihin sopii. Tässä on tämä sisäänkäynti tänne Urjanlinnaan ja tuolla check-in oli tuolla baarissa sisällä, mistä voi tehdä sisäänkirjautumisen. Ja SF Caravanin kortilla sai perusmaksusta 2 € alennusta. Urjanlinnan vastaanottorakennus ja ravintola tanssilava on tässä pääsisäänkäynnin luona. Ja tässä on sitten tehty tällaista hiekkarantaa ja uimapaikkaa ja näin poispäin. Tuossa näkyy paremmin, missä mun auto on, ja tuossa takana on tuommoinen lasten leikkipaikka, metsäinen alue. Ja tästä tie jatkuu ohi tänne alueen perälle. Tässä on lähellä rantaa näitä kausipaikkoja ja sitten on muutama saunarakennus. Saunavuorot ei kuulu hintaan tässä alueella, mutta kun kausipaikkalaisten kausimaksuun tietysti mun saunat kuuluu. Mutta saunoja voi vuokrata sitten vapaasti. Siinä on erilaisia pikkusaunoja tässä alueella. Tässä niin kuin näkyy tässä tien vieressä on näitä kausipaikkalaisia useampia. Siinä oli myös pieni tuommoinen asfalttikenttä, että jos haluaa asfaltille pysäköjä, niin varmaan ainakin jos on jotain esteettömyyden kulun tarvetta, niin siinä on ihan tasaista kenttää. Saunojen välissä on tätä rantaa ja saunoista pääsee laituria pitkin uimaan myöskin. Hiekkapohjainen tämmönen tummavetinen järvi. Tämä on ei mikään valtava iso ja vesi on ihan sinällään hyvää, mutta tuolla on toisella laidalla vähän tuommoista suomaista maastoa, mistä se luontopolku menee, niin siellä on varmaan tulee tätä metsän pohjan väristä vettä. Tuolla on sitten niin sanottu peräkylän alue, eli tuolla missä on niitä mökkejä, niin siellä on myös paikkoja, joissa osasta on näkymä tähän järvelle. Mutta varmaan kausipaikkoja aika paljon sielläkin oli. Jees. Tässä metsäisellä alueella paikkoja on tosi paljon. Jatkuu tuonne pitkälle kauas tässä männikössä. Ihan ok paikkoja. Heinä on vähän pitkä kasvanut, että nurmikon leikkaajia kaivattaisiin. Mutta tässä on kestäviä nämä sorakenttäpohjat, että ei ole mitään pehmeää. Ja sitten tuossa on tuommoinen lomakyläalue, missä on vuokramökkejä. Niissä voi halutessaan yöpiä. Ne onkin vissiin aika suosittuja ollut. Katsotaanpa minkälaista täällä ylempänä on. Täällä ylempänä on soralla tämmöisiä paikkoja ja ne on varmaan uudempia. Ainakin nuo sähkötolpat on uutta mallia. Ja tätä oli nimitetty Herran kukkaroksi. Mutta tää on niin kuin näette, niin täällä alueen yläpuolella. Täältä ei juuri järvelle ole näkymiä, mutta paikat on kestäviä sorapaikkoja tässä kankalla. Herran kukkaro. On tää muuttunut paljon siitä, kun on käynyt. Eka kerran on käynyt joskus 90-luvulla. Meillä oli kahvin asuntovaunun kaverin kanssa lainassa, jolla käytiin. Silloin ei ole Urjanlinnaa, mutta samaan pitäen piti olut latoa, missä soitti illalla musiikkia uroilla. Se on jäänyt mieleen. Siitä on kyllä kauan aikaa. 90-luvulla joskus. Tässä on sitten keittiötilat, mitä täällä on. Siinä on Maasdyläjärven mukainen terassikin. Kiva idea.
Täällä on myös lounaspöytä kesäaikana lauantaisin ja sunnuntaisin. Ja tämmönen tanssiparketti on tanssi-iltoinen. Tässä järvenrannassa tosiaan. Tänään on tiistai, että tänään ei tanssita. Mutta pääsee suoraan tuohon terassillekin tuolta. Urjalinnassa on komeat terassit tuonne järvelle. Tässä on mahdollisuus ruokailla ja nauttia virvokkeita. Niin, huomenta täältä Urjalinnasta. Tuuli on tyyntynyt ja yö on nukkunut tosi hyvin. Täällä on tosi rauhallista ollut ja tää paikkahan herää tosi hyvin henkiin sitten kun on tanssi-iltoja, eli perjantaisin ja lauantaisin. Sen verran korjaan tuota edellistä infoa, että kuulin, että täällä on uusi yrittäjä just ikään vaihtunut ja tuota niin, paikka vaikuttaa oikein potentiaaliselta ja mukavalta edelleen. Keli on tosi kaunis. Veneitä saa vuokrata ja sitten kalastuslupia saa tähän, kun tässä on jalokalaa istutettu. Siinä on näitä maastopyörä- ja vaellusreittejä, mitä on alueella. On kyllä tosi kivoja reittejä, että on tuo järven ympäri kierros. Se on ainakin semmoinen mukava. Siellä on yksi laavu ja sitten tuolla kalliolla on myös näkötorni. Kiertää ympäri. Tosi hyvä reitti ja pitkospuita on pitkästi ja näin poispäin. No niin, nyt on roskat viety ja kemiallinen WC-tyhjennys tehty. Kemiallinen WC oli semmoinen vanha WC-istuin, mutta ihan asiallinen tila oli kipatane ja huuhtelut oli järjestetty ja muuta. Et vessa on tyhjä, huuhdeltu, roskat viety. Ajokaivon tyhjennystä en löytänyt tästä, mutta varmaan olisi pitänyt jollakin kannulla tyhjentää, että vähän niin kuin vaunutyyli. Mutta mulla nyt on niin vähän, että sen voi tyhjentää muuallakin sitten. Viimeinen silmäys ei jäänyt mitään. Nämä on tosiaan nämä parkkipaikat silloin tanssi-iltoina täynnä ja sanovat, että viime perjantaina oli ollut niin paljon väkiä, että oli tämä pikkutie tuonne pitkää matkaa tuonne isolle tielle, niin metsänvarrekin täynnä autoja, että kyllä täällä viikonloppuna on tosi paljon porukkaa. Tässäkin on aika iso tämä parkkipaikkakaara nyt tästä, niin näette. Näihin tosiaan myyvää ilman huoltorakennuksen käyttöä kympin paikkoja tanssi-iltoina. Mut tässä on niinku päiväkävijöille tai tanssikävijöille, niin tässähän on tätä tienvartta, että tähän saa hyvin henkilöautoja. Joo, vielä loppuyhteenvetoa Maasydänjärven keikasta. Tosi hienolla luonnonkauniilla paikalla sijaitsee tuo leirintäalue. Ja paljon vuokramökkejä on ja saunojakin saa vuokrata. Se tanssipaviljonki ja ravintola on tosi hieno. Siinä saa lauantaisen ja sunnuntaisen buffettilounasta. Terassit on hienot siihen järvelle. Leirintäalueen huoltorakennukset kaipaisi vähän fiksausta samoin kuin ne paikat että, mutta semmoista paikkojen suhteen niin pientä fiksiä, niin nehän on parissa päivässä tehty, niitä vähän tasottelee ja muuta. No sitten ne huoltotilat, niin semmoista perusremonttia kaipaa. Ja nyt on uusi yrittäjä aloittanut siinä justiin tänä kesänä ja varmaan on todella potentiaalinen alue, että isoista ei ole kysymys, että sen saa nätisti viimeisen päälle kuntoon. Tanssipaikka on varmasti huippu, oli näkyy olevan kesällä huippuesiintyjiäkin, että kyllä väkeä tulee olemaan viikonloppuisin tosi paljon. Ja viikonloppuna jos tulee, niin kannattaa varmaan jotain paikkaa varata tai tulla sen verran ajoissa, vaikka jo torstaina, kun se alkaa se tanssihomma ja karaokeella perjantaina ja lauantaina on tanssiyhtye, niin että hyvissä ajoin perjantaina tai sitten vaikka torstaina jo.
Siellä oli tuota myös kalastusta. Voi ostaa lupia, vuokrata veneitä, suppilautoja. Ja tuota, luontopolkuja on useampiakin. Että kyllä sillä lailla aktiviteettia riittää. Muuten tästä on jonkun verran matkaa, että olisiko parikymmentä kauppaa, mutta siinä ravintolassa sai ruokaa, juomaa, siinä oli pieni kioski. Kaikki on sillä lailla kunnossa, että silläkin pärjää tosi pitkälle sitten. Edullinenhan tuo oli Suomen mittapuulla, että sähköpaikka, ettei mikään pari pahan hintainen, ja sitten sai alennusta 2 € perusmaksusta sillä SFC-kortilla. Jees. Kuivalla Mäntykankalla itikoita ei ollut ollenkaan. Ei myöskään aamulla, vaikka oli tyyntä. Varmaan tää kuiva kangas on semmoista, että ei ole niin pahasti itikkaista paikkaa. Sillä lailla oli miellyttävä. Ja onhan tuo kesällä tosi kivaa, kun ne puut suojaa ja vähän tuo varjoa, jos on oikein lämpimät kelit. Ja ainakin suojaa kalustoa paahteelta, että ei aamulla lämpiä auto tai vaunu niin nopeaa, kun ei ala heti se aurinko paistaa ensimmäisenä suoraan porottaan päälle. Jees. Mutta täytyypä tästä ajella kotia kohti. Tää oli tämmönen pikainen yhden yön reissu ja on käynyt tosiaan tuolla monia kertoja aikaisemmin, mutta edellisestä kerrasta on aikaa. Olen käynyt sekä vaunulla että autolla ja ainapa tuo on tuntunut laajenevan tuo alue, että kysyntää on hyvin ja toivottavasti yrittäjällä riittää asiakkaita, että se on parasta, kun ihmiset ottaa kuitenkin kohteeksi. Mutta kiitos, kun katsoit tämän videon. Mä jatkan matkaa. Jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin tilaa tuosta alla olevasta napista. Ja sitä kellon kuvasta niin kuulet aina, kun tulee, tai saat ilmoituksen, kun tulee uusi video. Mukavaa kesän jatkoa kaikille.